Moi! Tänään vedetään Faija vs Poika Ylärima haaste. Häviäjä ottaa viikon tiskivartta. Joo. Kummallakin on 5 vetoa. Ylärimasta saa pisteen. Ohimenneistä 0. Ja kumpi saa enemmän vetoa. Joo. Sä aloitat. Joo. Vai lähellä. Ja vielä vika. Selek. Lämpi. Selek. Mikä lähtee. Nyt lähtee Foijavuoro. Toi ei osaa vetää. Joo, siellä. Otetaan lähempää. Aivan uskomatonta. Toinen kierros. Nyt! Ui. Onnen pallo! Molemmilla on vielä 0. Vähintään 1. Ei vaadita liikaa. No sinähän se nuo hommat osaa. Yes, se oli! Se oli! Tilaisuus pidetään. Ajo 1-0. Ei, mä en enää siedä tätä katsoa. Ei! Yes! Se on siis tupla tai kuitti, joko 2 viikon tiskit tai ei ollenkaan Ylärima kisa. 5 vetoa, kumpi saa enemmän Ylärimaa vaikka. Kyllä. Nyt lähtee. Toivoo minulle. Me. Heti eka. Ei. Lähellä. 2 vielä. Oho. Lukas saa 1, mulla on 5 vetoa. Nyt otetaan tosissaan, eli se on vähintään 4. Korjaan vähintään 1. Ei! Oho! Ei! Oho! Kaksi yksi. Se on tupla. 2 viikkoa tiskiä. Ai. No niin, se oli meidän Ylärima haaste. Ensi kerralla ehkä ostaa vähän paremmin. Muista tilata kanava. Laita peukkuun jos tykkäsit. Lisää videoita on tulossa. Moi!